cocinarse. Sitten oli eilen käy tätä tarjousta hakemassa peili. Sellainen 5 kertaa suurentava peili. Vaihto!
Laitaakaan Seppu tuu. Silloin valun yhteydessä se, silloin se kestää. Se voi valittu. Anna, ai on, nyt se on. Ai, ai, hyvä, nyt oli hyvä. Thank you.
kepparit ehkä. Niin. Tällä kerta hei! Päätään näin se ristipallo, niin kyllä meidän perkele pitää olla ekana siinä! Vähän ryhtiä hei! Tommi oli siinä laidassa alkaa, mutta siellä oli kolme ympärillä. Muut tuli vähän juoda, pelkä. Come on, hei vielä! Tyhmiä, helppoja. Tuu! Joo, ihan tyhmiä. Mutta ne on osittain niin sanottu. Ei enää jalka nouse ihan niin kevyesti. Juu, siis joo. Toki, mutta jos tulee semmoinen olo, että vähän, että ei nyt ole niin kiire. Ai. Siinä ei paljon Ei, se nimenomaan siellä pitää olla tosissaan. Kyllä, siellä pitää olla tosissaan heti. Yes! Se oli hieno! Nyt onnistui Leevi hienosti. Nyt se pitää hoitaa sitten, että meille ei enää tehdä maalia. Vai sieltä Leo vai jos se hoitakaa. Joukia. Katsoilla!
Selkä vaan sinne! Se meni. En tiedä, tuleeko siitä paljon. Se on niin. Siitä meni helposti. Siitä meni aika helposti. Okay.
Syötävä. Saatana väistyy alta. Saanko edessä mennä? On, se on huutanut kyllä aika pätevästi koko ajan. Давай! А,
Vähemmän.